Terve! Hogwarts Legacyn 12 jakso tiedossa. I'd like to ask Ja you about heti changing the room's mennään ambience. juttelee. Of course. What sort of overall look most appeals to Okei, you? täältä saa muokattua tätä. No testa jotain toista, ei tän enempää tätä. I'd like the Sad. room to be warm and comfortable, as if I'm floating inside a mug of butterbeer. Oh, sounds perfect. Joo. Minkäs näköinen tästä nytten tulee? Joo. Tää on kivempi. Mä tykkään tästä. Jätetään tähän. Mutta siis tänne piti mennä tutkimaan tätä uutta aluetta, mikä aukesi viime jaksossa. Mitäs täällä on? Täällä on joku tämmönen ruokailusali. Tää varmaan jatkuu sit vielä lisää jossain kohtaa ehkä. Siinä on peili. Joo. Tämmönen aukes. Sitten me saatiin myös... Ai, tonnehan se jatkuu sit seuraavaksi. Ihan varmasti toi aukeaa. Toi... Viikuna lähetti viestin. Me voitais sitä lähteä tekemään. Onko se tää? Joo, tää on se yksi. Ja... Sitten on nämä. Ja tämä. Voitaisiin ensimmäisenä ehkä... Mitähän voisi lähteä tekemään ensimmäisenä? Niin kuin nyt... Erittäin hyvä kysymys. Mä en tiedä, mistä saa näitä asioita tähän. Ehkä me nyt edetään vaan tarinassa eteenpäin. Tehdään niin. Tänne ei ole vissiin pitkä matka, tai sitten mä vaan kuvittelen niin, mut ihan sama. Me mennään nyt tällä. Pääsinkö mä tästä? Kuka sä oot? Eiks kello on jotain 2 tai 3? Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. How may I help you? I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Swift? Essential in my opinion. An eager, positive and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do. Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. Perhaps you wouldn't be who you are without that experience. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor. Thank you for the advice. You are most welcome. Try to have a bit of fun today. Huh? Joo, tai yöllä, ei päivällä. Tänne jatkuu tiemme. Onks tossa joku? Se on ikkuna. Mä katsoin, että siinä on ovi. Mietin, että mihin se vie. I Ikkuna. was hoping to see you. Hyvä, koska mulla on asiaa sulla. You're back. Finally.
Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Ai viekö mä viikunan sinne mukanani? Ilmeisesti. The room Joo, is called no the mennään Map sitten. Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did Saanko this mä tän auki? Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Täällä muulla. Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Ei. Oh, Peeves. Tänne vaan, seuraa perässä. Onks täällä jotain? Ei. Intrepid travelers, the both of you. Keep your wits about you. To think it was beneath us all this time. This looks promising. Näkiiköhän toikin noi ihmeen tommoset valojutut, koska toi näki sen toi päähenkilö, nää muinaisen taian. Ilmeisesti. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Mitä ihmettä? If only you were here to see this. Niin varmaan se vaimo. Hello, Minä Professor juttelee Rackham. hänelle taas. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Joo. You and your friend Charles spoke of the Portkey, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So,
The passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Tuo oli vähän hassusti I know leikattu. that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Okei. Tää on kyllä siistin näköinen. Tää on vähän niinku se kartta, mitä me käyttää. Wow. Sinne se menee tornille ja me voitais vaan kävellä It's time perässä. you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to Mennään cool down a perässä. heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once Joo, you've done that, niinku come aina. and see me. Eli vissiin pitää suorittaa siitä vähän tehtäviä. Mennään tää viikunan kanssa sinne tornille. Off on another adventure, are we? Mä haluan nähdä, mihin asti tää menee. Mihin asti me voidaan seurata tätä. Shouldn't be surprised to have found a map chamber under the castle. Merlin knows what else is hidden here. Oi. Tänne asti tultiin. Mitäs hän tekee täällä? Tutkii kirjoja. Joo, olipas vörtti. Revelio.
No. Kaipa sitten tehdään joku näistä. Joo. No voitais tehdä tää. Ja ehkä nämä. Mut me vaan tiedä, että miten tän saa. Nää saadit ostettua helposti. Et jos tekee niin, että mä menen ostan noi potionit, mä tekeen tän, koska tuossa pitää käyttää enemeitä vastaan noita juomia. Niin mä saisin 2 kärpästä yhdellä iskulla. Tehdään niin. Ja... Eli Hogsmeade. Tänne näin. Nice to see you, my young friend. No niin. Oho! Enpä odottanut näkeväni haamua täällä. Missä oli se Pippin's Potion? Onko se tossa? Ei, se on Songos. Eli sit se oli täällä muistaakseni. Tää mesta, oisko ollut? Hello there. In the market for potions, are we? Joo, niitä tultiin hakemaan. Hei, me voidaan muuten myydä nämä kaikki turhat nyt taas. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. Oliko siinä kaikki? Joo. Eli me tarvittiin invisible... Mitä? Tää on näin kallis. No tää me saatais. Mut mitä tää tarvii? Näyttääks tää, että paljon tällä on varastossa? Tää ei oo mun. Katsotaan. I hope to see you again. Farewell for now. Joo. Mutta näyttää kätevästi noi, että mitä mä tarvisin siihen. Eli jos mä saisin niin kun näitä välineitä. Noita ihmeen hyppiviä noita kärpäsieniä on mun mielestä aika monessa paikkaa, että niitä mun ei tarvi ostaa, mutta noita kaikkia muita, niin mä en tiedä mistä sais. Niin niitä vois ostaa. Tosin tää taisi olla aika edullinen juoma. Että mä voisin tän jopa ostaa. Ja tän taas tehdä. Eli Stench of the Dead Shriveling Fruit. Kato taas. Tää. Joo, ei oo paha hintainen. A wise decision. Thank you. Ja... Oliko siinä niinku kaikki? Eikö mä voi ostaa sitä, mikä se oli se yksi? Mikä näköinen se oli? Mä veikkaan, että se oli siinä. I hope to see you again. Farewell for now. Shrivelfic Fruit. Mistähän me saa hommattua tommosen? No, ihan sama. Me saadaan tehtyä kumminkin, jos me nyt voidaan ostaa sitä juomaa ja tehdä sitä tehtävää, niin me voidaan tehdä se, tää poppaa näitä balloons, mitä ne on suomeksi, ilmapalloja. Niin vaihdetaan tohon. Käydään poppaa muutama pallo. Ja tää näyttää kivasti ton matkan. Jossain täällä. Taas oli kissa siellä putkessa. Ui, mitä?
Mä en ihan odottanut, että se hyppää tosta katteen yli oikeesti. Mut joo. Selvittiin. Suorinta tietä tietenkin. Mikä tää on? Hetkonen. Löysiks me juuri aarteita? Revelio. Voiks näitä jotain kerää? Mikä esimerkiksi tää on? Onks tähän joku loitsu? Siis mä löysin niinku juuri vahingossa jotain juttuja. Incendio. Ei. Accio. Ei oo toikaan. Levioso. Eikä toikaan. Mitäs muita taikoja mulla on? Tässä taas... Ja... Tätä. Ja tätä. Onks ne niinku room... Joo, noita mä en voinut käyttääkään. Eli... Voisin testaa. Tai itse asiassa. Confringo. Compulso. Lumos. Joo, en tiedä. Mennään eteenpäin. Onko täällä jotain hyppyheikkejä? Näyttäisi oleva. Ja Moonstonesia löytyy. Yes. Vielä kun löytyisi niitä hyppiviä kärpäsieniä. Sitten täällä pitäisi olla nyt niitä ilmapalloja. Hei, mä muuten näin niitä siellä sen yhden paikan yläpuolella. Mä nyt muistan. Mut nää piti niinku luudalla. Voinko mä nyt täällä lentää luudalla sit? Oi! Missä muualla niitä oli? Se on ainakin yksi. Nyt se on 5. Okei. Mikä toi ääni oli? Hei, niin ohi. Miksi toi näyttää 2/5 edelleen? Noiko ei koskenut noin tuossa oli. Ei ilmeisesti. Ne oli vaan jotain ekstra ilmapalloja vissiin. Sitten tonne. Me voidaan myös käyttää tätä kun lentää sinne asti. Nyt varsinkaan kun meidän ei tarvi tehdä tuo Hogsmeadessa muuta. No. Noniin.
Näin. Täällä pitäisi olla kans 5. Kolmas. 4. Ja 5. Missä on 5? Miksi mä näen missään? Tuo. Se on hyvin piilossa. No. Tää. Miten mä voin mennä ohi? Se on jotenkin vaikea hahmottaa, että millä korkeudella se on. No, mene nyt alas. Ei. Ei, mikä tässä on näin vaikeet? Brilliant. No. Huhhuh. Miksi mä taaskaan muistan, että millä täällä pääsi alas? Ei. Revelio. Mistä näppäimistä se oli? Mistä mä silloin sain se alas? No mä löydän kaikkia muita uusia näppäimiä täältä. Tosta. Okei, B. Sitten mennään Kagawan juttusille. Mut sitä ennen mua alkoi vähän jotenkin närästää, niin on pakko pitää pieni breikki. Käydä juomassa vettä. Mut juostaa ensin nyt tänne. Täällä. Täällähän How did on. you get on with those tasks? Revelio. Mitäs täällä on? Imelda Reyes on lähtenyt. Oliko se tyyppi, se joku kapteeni tai joku? En jaksa lukea nyt sitä kokonaan. Mikä täällä pitää tämmöistä ääntä? Se on taulu. Mitäs muuta täällä on? Noita mä tarvinkin. Joo, nyt mä käyn juomassa nopea vettä. Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Yes. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. Mikä se oli? Glacius. Tää. Incendio. Eikö tää ollut se uusi?
Mikä oli incendio? What? Mä en nyt ymmärrä. No. Incendio! Tracy! There you go. Catching on quickly. Miksi mä voin vaan suoraan käyttää tota? No. Ei kannata miettiä sitä sen enempää. Nyt menemme Piikunan luokse. Se on varmaan sieltä toimistosta jo päässyt. Ja teleportataan taas lähelle. Tonne me ei voida vissiin teleportata, vaan pitää juosta tää koko matka täältä sinne. Mut semmoista se on. Me ollaan täällä. Pääsitkö me täältä jotenkin? Revelio! Tästä voi aukaista ton. Se on nämä auki jo. Hetkonen. Tossa on noita. Hyppiviä. Nice. Nyt meillä on niitä. Mä muistan, että tonne luolaan jäi meiltä tutkimatta joitain asioita. Mitäs täällä on? Mut ne keretään kyllä myöhemminkin kattoo, mitä niissä on. Hetkonen, voinko mä lentää täällä luudalla? Jee! Miksi mä oon heti tajunnut tämmöstä? Revelio! Se nyt tää kaikki noi pisteetkin tuo. Hei. Otetaan näitä lisää. Jos täältä löytyisi joku salainen juttu. Oi. Täältä menee joku polku. Itses... Mikä toi ääni on? Joo. Menee vähän alempana. Täällä. Betting on the dragon fights was the best decision I've... You having the knacker? Ai. Reduction! Vaan menen nopeasti. You've made a grave mistake. Joo, sori. Mä en ihan ajatellut loppu. Nyt kannattaa vaan mennä korkeammaan siis. Onks täällä jotain arkkui? Tai muita? Mikä? Mikä sen äänen piti? Onko se toi? Voiko se tehdä mulle jotain? Äkkiä pois! Voi tehdä siis. Mut mikä ton... No, inferi.
Mä haluaisin löytää nyt jonkun teleportin täältä tai semmosen liekkipaikan, että mun ei tarvi niinku tulla tätä koko matkaa taas kerran. Mikä tää on? Onks täälläkin niinku jotain? Inferi tai muita tyyppiä. Mikähän se oli? Mä en edes nähnyt sitä. On nähdä, että mikä nyt se on siellä alhaalla on. Missä se menee? Tossa. Ton näköinen. Ja mikäs tää on? Onks tää se paikka, missä mä kävin? Oho. Eiks tää oo se paikka, missä mä myin jollekin näistä? Oisko se voinut olla joku tää? Ehkä. Häipyks noi tyypit vaan täältä nyt, kun täällä on tämmönen mylly päällä? Mikäs tossa on? Ei. Ota nyt se lappu. Miten? Ei kun ota se lappu. Mitä mä voin tehdä toi lapulle? Tästä ei tuu mitään esille. Johtuuko tästä tässä on joku taistelu käynnissä? En tiedä. Näetkö mä kartasta mahdollisesti vaikka, että missä olisi niinku lähellä joku tämmönen liekki? No tuoltahan mä näen. Joo. Tuossa kylän takana on yksi, täällä on yksi, täällä on yksi. Ne mä taidan kerää. Tuon mä kerken keräämään, heittää lenkki tuolta. Revelio. Seems a pleasant enough little place. Juu. Nyt meidän pitäisi vaan löytää se... Tuo! Nyt näkyy kartalla. Ei, mä en nyt halua taas herättää. I'm glad to see you found your way to Pittipon Ford. Sitten täällä oli toinen. Kierretään noin. Siellä on hirviä. Tänne meidän ei vielä pitänyt tulla, kun käydään sen etiin. Se on niinku tuo vasemmalla päin. Eli jonnekin tänne pitäisi mennä. Okei. Täällä. Beast don't mind dying to make me a few sickles. Onks tuo mökissä? Se on jotain. Kerätään niitäkin, jos mitä voi. Aha, kissa ilmestyi. Nyt silitetään kissa. I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slow Kannatti. It allows you to free Revelio. Saatiin postia. there. Simply
complete a few tasks and then come and see me. Okei. Täällä ei ollut sit niinku mitään. Nyt voidaan mennä sinne. Tänne tornille. Täällä oli joku hormipulveripaikka kanssa. Se on tossa ihan lähellä. Intriguing. Over here. Joo, mä tiedän. Mutta odota hetki. Katon, onks täällä jotain kerättävää. Noin, nyt voidaan edetä. Kato, hirvi. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Joo. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No Okay. sense in announcing. I have a brother who works at Gringotts. No, miksi sä käytä sitä? Sit behind a desk all day. Quickly now. Joo. Miten se tehdään? Toi Petrificus Totalis. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Tää varmaan opettaa sen nyt. Miten se tehdään? Tää on... Opetaan. Vai onko se tällä? Or, I suppose we could charge right into their mist. Protego! Tää myös. Mä olisin halunnut käyttää tätä Petrificus Totalista. Joo. Not quiet enough. Protego! No. Why can't I hit you? Well played. Voi inputiin karistelua taas kerran. Can't handle a little old... Katsotaan, pystyykö nyt piiloutumaan. Mä haluan koittaa sitä Petrificus Totalista, jos sitä voi vaan koittaa. Revelio. Onks tossa? Tossa takana. Wise decision running. Siellä jotain. Jaha, ne vaan tuhoaa mennessä. Revelio. Oh, this day's gone on too long. Mä luuttaan näitä kaiket. Tuolla on joku.
Miksi tästä välistä? Hello? Where did they go? Oh, no, pitää taistua. I will make you pay. Miten? Potko. Se varmaan tiputti jotain. Revelio. En näe missään. Joo. Niin tuo joessa oli joku, joka näki meidät. Tai tuo kanjonissa. Mä en tiedä miten se näki. Tai en mä tiedä, kääntyks vaan joku noista sitten ja se näki sen. Incendio. Mut ei, mä en tiedä. Tossa on joku. Tonne siis varmaan pitäisi päästä. Vai onko täällä jotain muuta, mitä pitää vielä tutkia? Ei kai. Otetaan nyt vielä tänne. Täällä on jotain. Orders. Directly from Ranrock. Eli These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Revelio. aha, mun piti käydä hakee sen. I will draw blood. Ja nytkö? Ei, mun piti väistää. Let's get this over with. I've been fighting since before you were born. Oh, remember to me? Rather unwise coming back this way. Utterly pitiful display. No, that's isn't it? Is that the best you can do? Your time. Are you quite finished? It's pitiful. No niin. Siitä. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind. Revelio. This is different somehow. Oh, I'm glad that's over. Ja nytkö tämä? Looks like we found the entrance. Niin, hyvin päätelty. It's locked. Aha. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Joo. Mites täällä? Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Eikö se yksi niistä 4 tyypistä? Älä nyt herätä huomiota noin paljon. Täältähän löytyy vaikka ja mitä. Ai siinä oli teekuppi. Revelio. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Tää on paljon rahaa. Welcome to San Bakar's Tower. Aha, toi on täällä. Kaikkea löytyy. Hello, Professor. Did you say San Bakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor.
We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Okei. Selvä. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Joo, nähdään siellä. Ja mun tarvii nopea pitää A pieni reservoir tauko. of ancient magic. Ihan Downstairs, near the entry. Itse asiassa mä tajusin juuri, että tässähän on niinku yli tunti jo mulla tätä settiä kuvattuna, niin jakso voisi loppuakin tähän. Ja jatketaan sitten taas ensi jaksossa, että katsotaan miten tää nyt tästä jatkuu. Niin terve sulle ja nähdään siellä karttahuoneessa, karttakammiossa, mikä ikinä onkaan. Ja me nähdään teidän kanssa taas ensi jaksossa. Moi!